Mennään sitten Tapiolaan, jossa sitten tervehtii tämä Emma. Emma siellä heti laiturilla ja hyvin vahvastikin on jättänyt jäljen tälle asemalle, niin mitäs Riku näytti Emman touhut? No toi oli tietenkin yksi semmoinen kohokohta tuossa koko jutussa. En tiedä, voisiko joku taidesnobi sanoa, että no onpas halvalla nyt saatu sulta huomio. Mutta mun mielestä on mahtava. Ja siinä on selkeä yhteys sekä tuolla tilassa sisällä siihen, että tämän lapsen kämmen on hyvin tutusti, itselläni kolme pientä himassa, niin hyvin tutusti tämmöisessä luovan työn sotkussa, ja sitten sitä on jätetty sitä jälkeen tuonne. No musta se on mahtava juttu. Ja sitten samoin, niin kuin tuossa just oli niitä valaisimia, mitkä sitten oikeasti ei sitten vissiin valaisekaan, mutta on kuitenkin monella tavalla sinne on saatu vähän tekniikkaakin jemmaan ja niin edelleen. No toi on siihen Tapiolaan, joka on tämmöinen kuitenkin kaupunginosa, joka on maailman kuulu arkkitehtuuriltaan semmoinen, mihin mun ymmärtääkseni on tullut arkkitehtuurituristeja, siis jo kymmeniä vuosia sitten tullut katsomaan Helsingissä tai Espoossa Suomessa, että mikä on tämmöinen upea puutarhakaupunki ja muuta, niin tämä niin jotenkin, sen on pakko olla aika överi sen aseman siellä. Mä heittäisin tämmöisen niin arvioon. Kyllä joo. No tämä on ainoa asema, jonka laiturihalli on tämmöinen kaksikerroksinen. Et siitä tulee volyymiä sinne sisälle ja se on jo niin kuin tietysti komeata itsessään. Ja sitten kun se käsitellään vielä noin johdonmukaisesti ja tämmöisillä voimakkailla elementeillä, niin se vaikuttaa. Emmahan on sitten itsessään vähän tuollainen ilkikurinen ja pikkasen pelottavakin tyttönen. Pikku myy. Joo, siinä on kyllä semmoinen hyvä semmoinen reipas asenne. Tyttöenergiaa. On. Peppi Pitkätossu-versio Tapiolassa. Tässä näkyy tämä kaupunkitasanne, joka sitten itse asiassa niin kuin yhdistää näitä Tapiolan alueita sitten toisiinsa ja myöskin niin kuin sitä pysäköintilaitosta vaikka sitten teatteripuoleen ja aiheuttaa tosiaan sen, että se on korkeampi asema kuin muut ja sitten on tarvittu sitä akustista elementtiä sinne kattoon. Kyllä. Mutta myöskin niin, tämä Tapiola on niin kuin aika mielenkiintoinen alueena, että siellä eteläinen sisäänkäynti avattiin myöhemmin kuin tämä varsinainen, joka oli heti silloin, kun liikenne alkoi, ja liityntäliikenteessäkin kesti jonkun aikaa ennen kuin saatiin se bussiterminaali sinne. Et itse asiassa niin ennakkokysymyksenä on tullutkin, että miten tästä tuli tällainen sokkelo, että miten sä, Hannu, vastaisit tähän niin kuin suunnittelun näkökulmasta? Joo, no jos Tapiolan keskusta ajattelee kokonaisuutena, niin sehän on kesken pahasti vieläkin, ja aika hankala orientoitavuudeltaan sen takia, että siellä on oikeastaan kolme perustasoa, että silloin kaikki opastaminen ja tämän tällainen on pikkasen niin kuin vaikeaa ihan noin potenssissa, mutta kulkuyhteydethän siellä kuitenkin on mietitty ja mun näkemys on kuitenkin se, että jos ajatellaan vaikka metron ja bussiterminaalin välistä yhteyttä, niin kyllä se on aika selväpiirtein ja välitön. Et sitten voi olla, että käyttäjät kokee vaikeaksi sen, kun lähdetään siitä eteenpäin ja se johtuu osittain siitä monitasoisuudesta. Siihen pitää ehkä kaksi kertaa käymällä totuttautua. Ja sitten osittain siitä, että se on vielä keskeneräinen. Että kummallakin puolella merituulen tietä on rakentamattomia tontteja tai uudelleen rakennettavaa. Rakennustyöt jatkuu siellä parhaillaan. Siellä tosiaan jatkuu rakennustyöt. Tässä kuvassa näkyy tuo merituulen tiekin, joka tuonne sukeltaa alle. Ja siellä sitten se metrokin löytyy tuolta kaiken alta. Ja siinä on tullut siis ihan uutta asumista tuon aseman päälle ja ainoa kauppakeskus on laajentunut siinä niin kuin useammassakin vaiheessa, että tällaisen juttuja se metro tuo mukanaan ja mahdollistaa kaupunkikehitystä kyllä aika isosti, erityisesti tuolla Tapiolan alueella.